kaikki päättyi kyydeliin, ei pitänyt käydä niin. Kiitoksia oikein paljon. Thank you. Ja tähän setin loppuun soitetaan vielä semmoista twist-tyyppistä rautalankamusiikkia ja meillä on tämmönen mestari Orava täällä laidassa, niin hän kertoo mitä soitetaan. Vetän sen ekana semmoisen vanhan jenkkakappaleen, mistä on tullut twist-kappale Eatin Tiltu. Kiitoksia. Seuraavaksi Manchurian Beach sisältää myös emotionaalisen lavashown. Kaikki mukaan!